Oh, Prince Naveen, dear. I am positively mortified you had to endure that frog fiasco last night. Jaa, silloin kun on perijänä kruunulle, sitä puolustautuu kuin panteri. Vaara voi vaania missä vain. Yo, ear. Mitä? Voi ei! Voi näitä moskiittoja. Niitä on kamalasti. Tule! Michelle, en voi enää mitenkään kätkeä teiltä alati kasvavaa rakkautta. Vaikka tuttavuutemme on vielä lyhyt, tunteet palaavat. Please, Prince Naveen. You got me a blessing like a... Oh! Soisitteko minulle sen kunnian, että suostuisitte Maldonian prinsessaksi? Are you serious? Totta tosiaan. Yes! I'll most definitely must marry you. Oh, there's so much to plan. The guest list, the dress, the music, the stretch fires, the shoes. Oh! We're gonna have ourselves a mighty got ready.